Vuoripeikot. Tarina Nurmijärveltä. Ei kaukana Nurmijärven kirkolta, lähellä järveä, löytyy vuori, joka kutsutaan Korkeakallioksi. Tämä kuitenkaan ei ole korkeimpia vuoria, mutta länteenpäin loppuu se jyrkällä seinällä, jossa nähdään kamoittavasti tuijottelevia luolia ja reikiä. Ylhäällä humisee tuuhea männistö, alhaalla on laakea niitty, jonka ylitse juoksee talvitie kirkolta Palojoen kylään. Paitsi muutamia kummallisia jälkiä ja kaavoja, joita vuoren kamarassa löytyvän sanotaan, ei ole tällä juuri mitään ihmeteltäviä omaisuuksia, mutta tarina on sille antanut erityisen maineen. Näin kertoillaan. Muinoin, koska Nurmijärven rannalla ei vielä kirkkoa löytynyt, oleskeli tämän vuoren luolissa hirveitä peikkoja, rasitukseksi ja kamoksi kaikille. Muodostansa kerrotaan, että oli heillä ainoastaan yksi silmä. Päälaelta pitkin kyyryä niskaa selkään alas juoksi pitkä harjasrivi ja miehustossa yläpuolelle polvea oli ihonsa pitkävillainen kuin vuohen. Työnsä olivat luonnollisesti pimeyden työt. Raivaten he öisiltä ympäri maata kuleksivat, vahingoittaen viljapeltoja, varastellen kirkkoja ja saastutellen, ja ennen aamunkoittua riesivät he taasen kontoihinsa Korkeakallion luoliin tahi, jos kaukempana pesästänsä olivat, itsensä päiväksi kätköihin lymyisivät, koska eivät auringon valoa suvaita tainneet. Näillä partioretkillään kulkeissansa varastivat he myöskin Tuusulan kirkosta kalkin ja vuorikotoihinsa veivät ankaran saaliin. Mutta tämä kansan tunteita loukkasi, että näin pyhä kalu ilkeitten peikkoon omaksi joutui, sillä olipa taikauskon aikakausi, ne ajat, koska piispaa Roomassa, Paavia, Jumalan maaherrana maan päällä kumarrettiin ja monta kappaletta suinkin kirkollista pyhänä pidettiin. Asui tienossa muuan sankari, hurskas ja rohkeamielinen, ja oli hänellä hevoinen kuuluisa vilkkaan juoksunsa tähden. Vasaman lentoon kiivas vauhtiinsa verrattiin, koska ratsastajansa hän sodassa vihamiestä kohteen vei. Uneksui sotilas kerran, että äkisti taivas etensä avattiin, ja enkelin hän näki, joka huusi hänelle: "Ota hevoises, ratsasta Korkeakalliolla ja pyhä kalkki peikolta saata pois." Ja näin haasteltua katosi enkeli, taivas jyristen ummistui ja herätti uneksuvan miehen. Tästä unesta kummastui hän kovin, eikä tiennyt mitä aattelisi siitä, mutta kuitenkin, niin mietiskeli hän, oli tämä vaan tyhjä unennäkö. Toki ilmestyi hänelle sama unelma seuraavanakin yönä, ja eriskummaiseksi kävi miehen mieli. Jumalan ääneksi hän tätä arveli, mutta kuinka taisi omin voimin hän vuoren luolista peikolta kalkkia pelastaa? Niin tuima oli hän, eikä kyennyt vieläkään hankkeisiin, joihin häntä udeissa käskettiin. Tulipa 3. yö, ja ihmeellistä, aina sama uneksuminen koetteli häntä, ja sulki itsensä taivas nyt niin kovalla pauhinalla, että kauhistuen mies vuoteltansa hyppäsi ylös. Ei epäillyt hän enää, vaan kuinka hyvänsä käyköön, päätti täyttää korkeuden tahdon. Miekan vyöllensä hän vyötti, hevoisensa teräväksi kengitti, satuloitsija läksi ratsastamaan Korkeakalliota kohden, ja oli tämä jouluaamuna varhain, pilvet taivaan peittivät. Ehdittyvänsä peikkoen vuorilinnan likeni sankari eräätä luolan suuta, astumatta toki alas hevoisensa selästä, huusi kovalla äänellä: "Onko teillä mitään virvoitusta antaa harhailevalle ja väsyneelle matkamiehelle?" Tuotiinpa hänelle juotavaa, mutta jotensakin kehnolla astialla. Lehmän sorkassa hänelle joulua tarjottiin. "Niin huonosta astiasta en juoda taida. Eikö teillä löydy parempata?" sanoi hän, ja tuotinpa toisten, mutta eipä toki paljon paremmalla astialla, härän sarvella miehelle jouluolutta tuotiin. Mutta haasteli rohkea sankari: "Enhän verisestä sarvesta juoda ilkee. Oi ystävät, eikö parempata kannua jouluaamuna teillä?" Peikko luolaansa takaisin kääntyi ja hetken viivyttyään palasi taasen, kädessään kiiltävä hopeainen kalkki. Tätäpä ratsastaja tarkoittanut oli. Kalkin hän vastaan otti, joka täynnä oli jotain valuvaa ainetta, ja arvasi hän hyvin, että olisi hän henkensä paikalla heittänyt, jos sitä huulillensa laskenut olisi. Mutta vilauksessa hän kihisevän kuljun maljasta
yli olkansa viskasi, kannusti hevoistansa, kiiti kun leimaus pois ja pyhän astian myötänsä vei ja riensi hän pitkin talvitietä Tuusulaa kohden. Mutta tästäpä kärhämä peikoille nousi ja kiljuen läksivät he sankaria vainoamaan, maljaa häneltä takaisin saadaksensa ja kostaksensa häntä kuolemalla. Kahden puolen nyt koeteltiin jalkain nopeutta. Ruuna vilkasi kuin siivillä varustettu noitahevoinen. Puut, kivet ja kannot sankarin silmissä ohitse mennessänsä yhteen sulivat vauhdin tuimuudesta, mutta vinha oli myös peikkoinjuoksu. Aina likemmäs he joutuivat pakenevaa miestä, ja hirmuinen meteli ja pauhu oli kauas kaikui pimeä metsä heidän kirkunastansa. Koska sankarimme lähes puolipenin kulmaa näin ratsastanut oli ja ehtinyt mäen juuri likellä Palojoen kylää, niin eipä paljon enää puuttunut, etteivät saavuttaneet häntä peikot, ja kuolematta vartoi hän vaan. Mutta silloinpa äkisti eteensä aukeni taivas, ja enkelin samoin kuin unissa hän nähdä sai ja kuuli huudon. Aja ristikölle! Ja tuli tämä ääni enkeliltä, joka kohta taasen pilvihin peittyi. Mutta katsastain eteenpäin huomasi Uros mäen alla pellon, jossa vesivaut ristiin kynnytyt olivat, sitä kohden hän ratsasti, yksi loiskahdus ja ruuna ristikkö saralla seisoi. Ja tämä oli sankarin pelastus. Sillä peikot he seisattivat ulkopuolelle aitaa, kuin olisi heitä kohdannut tulinen seinä. Hetken kiertelivät he ympäri peltoa, mutta koska päivä idässä siintämään rupesi, kiirettivät he taasen kallioluulensa takaisin. Kiireesti ratsastajakin kirkkoa kohden tiensä jatkoi, koska havaitsi hän maljan sulaamisen käyvän. Kuin tuulissa ja pilvissä hän eteenpäin ratsasti, ja koska ehti hän kirkon viimein, niin uljas ruunansa, vahdosta valkoinen, kaatui koskaan enää nousematta. Mutta kirkkoon, jossa parhaillaan Jumalan palvelusta pidettiin, astui sotilas ja papille antoi kalkin, jonka syrjään pieni kolo oli jo sulamaan ehtinyt, mutta sulaminen seisahtui ja jähtyi malja, koska pappi sen siunannut oli. Ja korkealla äänellä seurakunta Jumalaa kiitti ja sankaria kunnioitti. Todistukseksi, että näin on tapahtunut, kertoilevat vielä vanhat heidän läsnä ollessansa nähneensä tämän kalkin syrjässä niin kuin sulaneen loven. Mutta vielä muistuttaa tapausta mäki, jonka Harjulla sankari neuvon pelastukseen kuuli, ja pelto, joka hänen peikkoin kynsistä pelasti, mäki kutsutaan vielä ristinmäeksi ja pelto siinä alla ristin pelloksi. Näin tapahtui maljan kanssa, mutta kauan eleskelivät peikot vielä nimitetyn vuoren luolissa ammattiansa harjoitellen, mutta viimein toki elonsa äkisti häiritettiin. Eräänä sunnuntai-aamuna tunki komeroihinsa ankara ääni, kelloin soitta Nurmijärven uudesta kirkosta. Ja tätä eivät he suvaita tainneet, koska tulena se korvissansa poltti. Kuin kanunoista ammutut he ulos luolistansa ylisniskoin sekamelskassa syöksähtivät, huutaen vielä mennessänsä, jo Nurmijärven musta sonne mylvää, ja pakenivat ainiaksi. Tämän kanssa yhteen muotoon vetäviä tarinoita on, kenties muillakin kansoilla, mutta laita on melkein kaikkien tarinain, etteivät juuri koskaan ole ilman heimolaisetta muualla, ja tällä tässä on oikeus käydä omituisena, niin kuin muillakin muissa maissa. Maalarille mielestämme olisi tässä kiitollinen aihe. Kuvaus, jossa ratsastaja yöllä syksyisessä tienossa pitkin tietä kiitää, jäljissään peikot ahdistaen häntä, pilvet taivaalla hajoavat ja enkeli näkyy, joka sankarille huutaa jumalten neuvon. Tämä ehkä olisi miellyttävä kuvaus.